Sinne vie! Anteeksi, haluatteko kuulla hauskan jutun? Mulla on teille tehtävä. Te teette huvinäytelmän. Jonon päähän. Naurattakaa yleisöä tai teidät ammutaan. Tulta! Sota hävittiin jo. Te saatte hoitaa teloitukset tästä eteenpäin. Minä olen kuullut teistä juttuja. No ne on varmaan tosia kaikki. Kuka lähtee mukaan? Kuka tahtoo elää? Tässä on nyt se meidän viimeinen taisto. Ei tovereita sillä lailla jätetä. Kapina meni perseelleen, mutta tehdään nyt edes yksi asia kunnolla. Ei tollaista kukaan saa nauramaan. Luulitko sinä tosiaan, että minä vapauttaisin sen perkeleen? Rintamalta voi ehkä karata, mutta näyttämältä ei.